Parappas, parappas. Päästä meille parappas. Me voi uskoa, että kansa halusi vapauttaa parappaksen. Ja nyt Jeesus on ristiin naulittavaksi viety. Miksei Jeesus puolustanut itteensä? Se on vapautunut ennenkin tukalista tilanteesta. Miksei se muutamalla nerokkaalla lauseella vaan voittanut kaikkia ja pelastanut itteensä tästä? Ehkä sillä on vielä joku keino. Sillä täytyy olla. Vai onko tää mun syy? Miksi mä pysynyt hänen rinnallaan? Voisinpa mä vielä pyytää anteeksi. Aikamoista! Mä olen vapaa, vaikka kyllä meinas jo epätoivo iskee, kun itse maaherra Pontius Pilatus laittoi kansan valitsemaan mun tällaisen murhaajan ja kansan suosikkipojan, itse Jeesus Nasaretilaisen väliltä. Oishan se ollut ihan itsestäänselvä juttu, että tällainen murhaaja niin kuin mä olisi kuulunut uhrata. Kyllä meinas jo epätoivo iskee, mutta ei siinä, kyllä tää kelpaa mulle. Pitää vissiin alkaa parantaa vähän tapoja, oli meinaa aika kuumat paikat.